No niin, terve taas kaikille. Niin kuin näette, se on Geocacherin huonoin pelaaja täällä taas. Ei nyt välttämättä huono, mutta sitä kuitenkin alasakista meikäläisen löytää aina. Mutta vetäpä nyt uudestaan tämä lintuperspektiivi. Tämä oli ihan hyvä, niin kuin mielenkiintoinen, vähän vaikea joo, mutta lähdetäänpä vetämään sitten. Vetään nyt tähän useampi. Meikäläisen ennätys on 12,4 000 on vissiin tullut videolla, kun noin pitkään kestänyt tuossa ajassa. Joo. Lähdetäänpä sitten liikkeelle. Laitetaan aikarajaa niin kuin 1 minuutti. Tässä on kuitenkin turha sen pitempään pyöriä, kun ei niin kuin löydy vihjeitä varmaan sitten. Ensimmäinen kohta on... Joo. Onpa kyllä karun näköinen tuo rakennus tuolla. Tuolla joku luola. Täällä on niinku merikis aika nätin näköinen. Vuoristo on aika paljon. Eipä nyt mitään keryä oo, missä päin olla. Tuolla on 6 puuta. Että se on nytkin tuonne. Katsotaanpä nyt. Olisi läpällä visiko tänne se. Että oltais täällä niinku... Hetkinen. Oltaisinko täällä jossain? Oisko niinku hyvä läppä? Täällä Beringin lahella. Missä täällä puja kalastaa tässä ohjelmassa. Eikö se täällä jossain ole? No en ole kyllä varma, mutta kuitenkin. Ollaan. Mulla loppuu aika, että pitää veikata. No oltiin Espanjassa kuitenkin. Aika läppä kyllä. Tää tapahtui taas. Mä lisin taas tänne niinku... Okei. Okay. No niin nytte. Oltiin tuolla... Pilpaan tuolla yläpäässä. Nyt on muuten... Kaupunkimaisuus on pimmeitä vaan. Ihan mahdoton sanoa mikä maa. Tietenkin taloista voi päätellä vähän kyllä. Oliko tommonen koriskenttä. Koripallo vahvasti liitetään Amerikkaan. Itse liitän tuon Yhdysvaltoihin. Tämä voi olla kuin Yhdysvaltojen kaupunki. Ei täällä nyt mitään vihjettä saa, että mikä tämä on. Ollaan joku tämmösen huvipuiston mikä lie päällä pikkunen tämmönen joku tivoli. Tai ei kyllä mikä tivoli, tuohan joku normaali puisto, missä on valaasut. Olisiko tämä joku jouluaika otettu kuvaa? Joo, laitetaan tuonne Amerikkaan, sinne vaan. No, oltiin tuolla El Salvadorissa. 700 pistettä. Huono alku kyllä. Ja se vaan huononnee tämän jälkeen. Tuolla on kyllä tosi paljon vuoristoa taustalla. Joku syvä rotko tuolla ehkä. Voipi olla. Mikä nyt tämä voisi olla? Täällä on niinku kuitenkin aika karua. 6 löytyy. Joo. Mitähän nyt tähän sitten laittaisi? Aika loppuu kohta kesken. Ei se välttämättä täällä valtiossa ole kyllä. Laittaa tänne Greenland. Olisiko se tuolla? No aika lähellä. Oltiin Islannissa. Tuli ihan hyvä niin kuin, pistemäärä kuitenkin. Seuraava kohde. Ollaanko jossain Välimerellä? Onpa muuten hieno linna tuolla. Hieno näköinen paikka. Tämä on... Oi. Tuo sattuu silmiin kahtoon. Niin hieno näköinen. Iso kirkko keskellä. Satama-aluetta löytyy. Niin joo. Tämä on sieltä kun rannikko paikkaan tämä on, mutta sittenpä mikä tämä on, niin eipä kerro mitään. Olisikohan tämä tuo... Pitäisikö ottaa lähteä tuonne alas tänne Eurooppaan veikkaan, mennäkin tänne. Tuollakin on valtavasti taloja, joku iso paikka. Otetaan tuonne lähelle. Oltiin Ranskassa. Oltiin noin korkealla, tuo on vähän yllättävää, oltiin noin korkealla. Pohjoisessa päin. No, ihan hyvät pisteet, ei se heti kun 400 kilometriä, vaikka se aika paljon. Viimeinen kohta ensimmäisen kartan osalta. Oho. Nonni.
Nyt on taas niinku täällä nättiä maisemaa kyllä. Paljon vuoria. Tämä on niin korkealla. Ei oikein niin talosta saa mitään selkoa. Joku tämmöinen pikku jokikin tuolla menee vai mikä tuo. Tuli meille joku Amerikka, mutta ei tekin sitä tämän näköistä kyllä oikeastaan oo. Laitetaan tonne jonnekin tuonne ihan alas. No aika hyvin. Oltiin Amerikassa, missä mä kuitenkin löin tämän lätkän tuonne keskelle. Mut ei lyvät tuohon niinku tuohon se. Koska täällä on kuivaa tuommoista tekstin paikassa. Haluaisin laittaa tänne rajalle, että jos on täällä alempana, niin saa jotain pistettä, mutta joo, ihan hyvä. Ensimmäinen tavallaan lämmittelykartta, niin 7000 pistettä vähän vajaat. Se on ihan kohtalainen. Pelataanpa uudestaan. Okei. Iso kaupunki on taas. Puut vaikuttavat jostain etelästä päin nämä puitten perusteella. Muutenkin kuivan näköistä. Olisiko... Mikähän tämä nyt olisi sitten? Tuolla on vuoristoa myös paljon. Ollaanko Euroopassa? Todennäköisesti ollaan Euroopassa, jossa tuo on kuitenkin pikku joku futispaikka tuo. Ei ole mikään valtava stadion. Niin, jos otetaan tänne Espanjaa. Jonnekin tänne Seville lähelle. Aika hyvä. Miksi aina niinku Portugali? Aina kun mulle tuli tämä niinku FIFA tuosta maisemasta, mä aina niinku luulin, että se on Espanja tai täällä Etelä-Ranska. Se on aina niinku, aina on Portugalissa. Se oli hyvä, 500 kilometriä ei ollut pahaa. Ja sitten onkin vähän vaikeampi, aika eksoottinen kohde. Kuivaa on ja sitten on vielä myös vihreitä täällä vuoristoa. Mutta on niinku tosi sinistä vettä, ihan niinku eeppisen sinistä tuo vesi. Ihmisistä voi päätellä, vaaleita on. Onko tämä Eurooppaa, niin en osaa kyllä sanoa yhtään. Tämä on kuitenkin korkeita varmaan, että mä kuivuu sitten. Vähän häirihtee minua tällä hetkellä. Että missä on näin kuivaa ja vuoristota samalla. Etelä-Amerikassa joo, mutta en usko, että mä siellä on. Nyt pitäisi kyllä veikata jo. Otetaan nyt Etelä-Amerikka kuitenkin tänne jonnekin Kolumbiaan. No oltiin sitten Kreikassa. Näin. Alussa mä sitä isken taas tänne, mutta enpä sitten iskenyt. No niin. On taas joku rannikkokaupunki täällä. Onko tässä joku kaatopaikka muuten? On joku kaatopaikka tossa. Tekstiä antona, mutta ei näe tuonne asti kyllä. Todella valtava kaupunki. Nyt laittaisin Etelä-Amerikkaan tämän kuitenkin tänne jonnekin. Ecuador. Ei ollutko perhana tuolla... Jaa, Taiwanissa. Ei ollut ollut mitään tietoa. Tuli vaikea kohta mulle. Tämä nyt kartta on taas tavallaan pilalla. Tuo on hieno näköinen paikka kyllä. Täällä on kuusia. Kaikki sen näköisiä tämmöisiä lehtipuita. Onko nyt tämä joku Keski-Eurooppa sitten? On kyllä aika paljon taloja. No, mennään nyt sillä ekalla, mikä tuli tässä mieleen. Hyvä. Itävallan tuonne jonnekin vihreille alueelle tuonne nui. No ei ollut pahaa. Oltiin tuolla... Mitäs määrä tämä on? Ukraina, joo. Ja Moldova ja Romania tuolla rajalla. Sitten on vielä viimeinen. Nyt olisi tullut hyvät pisteet, tuli saa hyvää mappi tästä. Iso kaupunki taas. Mutta sille myös siistin näköistä, ei ole mitään törkystä täällä. Tuolla on myös vuoristo taustalla.
toinen vuoristo, jossa on vähän tommoista ehkä luntakin jopa. Onko nyt tämä se peru sitten? Onko tämä limaa? No eihän se ole kuin Mongolia, voihan nyt... Ei olisi ollut mitään, että se on tuolla ihan niinku karu paikka tuo Mongolia. Muutenkin jo huonot pisteet tuli, jätin tuossa ekastakin vielä jälkeen. Meetään kolmas. Ja onko ne todellakaan helppoa nämä kohteet? Osa on helppoa ja sitä osa on tosi vaikeita. Ja taas on tämmönen niinku rannikko, kaupunki meren äärellä, tosi iso. Tämä on iso ja iso, mutta kuitenkin pitkällä alueella täällä. Hiekkarantaa löytyy. Liikenne oikealla puolella, tällä nähdään pakettiauto. Olisiko tämä joku... Se on läpäällä visko Turkkiin tämä. Pitäisikö olla niin uhkarohkea? Ei se välttämättä ole, mutta... Jos ruvetaan pelaamaan vähän uhkarohkeita rutiköyhää, laitetaan tuonne... Tuonne noin. No ei ollut kaukana. Ihan hyvä. Oltiin tuolla... Italian tuolla saaristossa. Joo, eikö... Eikö oltiin tuolla ihan tuossa varpaansa päässä. Hyvä. Ensimmäinen kohta oli ihan jee, sitten nyt näyttää... Hetkinen. Gardeni Aros Triennial. Tämä on selvästi Eurooppa, joo. Mutta ei olla missä... Ei olla Britanniassa, tietääkseni. Koska tuo kielikin tuli ihan outto, ei se... Mikä se kieli ei oli täällä? Tuolla. Joo, tämä voisi olla joku... Tämä on täällä kyllä niinku ranskan kieltäkin saattaa olla. Tämä on kyllä nätti paikka tämä. Pystytään nyt täällä... Pystytään tuolla. Tanskassa oltiin. No ei heittänyt paljon. Tämä on hyvä alku saatu tähän. Kolmas kohde vaikuttaa tosi vaikealle taas. Onpa kyllä korkeita kerrostaloja. Mä saattaisin tuolla asua tuolla korkealla, saattaa vähän huimata, kun tuolla korkeammalla kerroksella. Sitä kuitenkin tämmöistä omakotitaloa täällä. Tosi tasainen, mehtäinen alue. Eipä oikeastaan tuo mitään kärryä. Täällä on kuitenkin 6 puuta, mutta myös kuivaa. Okei. Tuli mieleen näistä taloista Venäjä. Sitten näistä muista ei tule Venäjä kyllä mieleen. Aika loppu, laitetaan Eurooppaa, laitetaan tuonne Venäjän rajalle tuonne kuitenkin tuonne nui. Aika kyllä kovaa. Oltiin Venäjällä. Eli se ensimmäinen, mikä tuli meille osu oikeeseen. Tuossa vähän hajautin, että en alta ihan tuonne keskelle, niin se oli hyvä pistemäärä. Oltiin Valko-tolla, eikö, oltiin Venäjällä, mutta veikkasin Valko-Venäjää. Nehän on melkein sama maa. Seuraava. Derekki, tuolla Aasian kieltä. Talot, mihinkä ne viittaa. En tiedä, voi olla kyllä missä tahansa. Aasia on myös iso alue, niin sitä on vähän vaikea lähteä heittämään kyllä ihan randomisti. Ehkä nuo talot viittaisi vähän Japaniin nuo sinne suuntaan. Muuten aika vaikea sanoa kyllä yhtään mitään tästä maisemasta. Tämä on myös aika karun näköistä, että mä en tiedä, kun tuo Japani. Lähtisin veikkaamaan Taimaa vietä, mutta jotenkin tänne alueelle lähtisin veikkaamaan nyt. Taiva se sitten oli. Miten mä aina taas painun tätä juttua? Ihan ok pisteet. Oltiin kuitenkin oikealla seudulla. Kielen perusteella helppo päätellä oli se. No nyt on kyllä... Nyt on tuo Venäjä tämä pakko olla.
tai Ukraina. Ei voi näistä niinku jutuista eri ehto, että ollas tai ollas Venäjällä. Talotkin viittaa just, mikä olisi äsken niinku niitä kerrostalla, että viittaisi talot Venäjällä justi se. No tämä on Venäjää jotain. Tai betoniviidakkoa tämä sitten on, mutta mikä. Ollaan myös tosi kaukana. Olisiko tämä sitten Moskova, koska tuolla kaukana on hirmu horisontti, missä on korkeita taloja. Laitetaan Moskovaan. Se on kuitenkin Pietari. No ai, nyt nasahti. 22 kilometriä, melkein maksimipisteet. Se oli kyllä eeppinen. Me suuttiin tähän niinku Rinkulan keskelle. Napaa kymppi oli, tuossa on napaa kymppi tuossa melkein. Mut ei ihan, tosi eeppinen. Uusi ennätys on syntynyt 15,000.3. Tuo on oikeasti hyvä tulos, kun minuuttiaika eikä voi liikkua ja olla tuolla taivaalla. Mutta ei tämä ollut kyllä kovin vaikeaa, saatiin niinku vähän tuurilla tämmönen helppo homma tähän. Vielä vietää yksi kappale näitä. Ennätys on rikottu, niin voi olla tyytyväinen. Mikä on teidän ennätys tässä, niin voitte kertoa kommenteissa, jos kiinnostaa. Kertoo. Onpa muuten korkea talo, olisiko se joku hotelli? Jotenkin tuli meille joku espanja tästä heti. Mutta ollaan no... Kieli ei ole kyllä espanja, se on taas Aasian maita tämä. Olisiko joku Korea? Ei kai. Jos tää poiskoissa on tosi siistiä. Täällä on aika siistin näköistä kyllä. Ei tämä kyllä se varmaan oo. Mennäänpä nyt kartassa sinne paikalle, niin ei tule kiire. Lähtisi aika Kiinaa veikkaamaan tässä. Ei joku laittaa Japani. Ei ole, ollaan härski. Laitetaan tuonne Pohjois-Koreaan. Ollaan härski. Ei ollut. Taivan taas. Se on tosi monessa niinku kohdassa tämä taivan aina tulee. Tämä on kuitenkin niin pieni saari täällä. Niin aina näistä kaikista maissa on taivani, sanoo yleensä. Muistakaa, niinku, pistäkää mieleen tuo. Taivan monesti, jos tätä veikkaatte, epäilette tämmöistä maata, niin aina taivan, niin saatte tosi hyvät pisteet, jos osuisitte sinne. Nyt yli 10-7 on tuolla Taiwanissa ollut minulla nuo kohteet. Mikäs hitto oli tuoli täällä on menossa nyt? Joo. Nyt ei ole kyllä mitään harmainta aavistusta, mikä paikka tämä on. Vuoristo taas. Tuolla horisontissa näkyy aika paljon pinnan vaihteluita. Vähän kuivahkoa. Joku alttari tämä on. Turistikohde. Laittaa aasaja tuolle. Hevosia. Joo. Taas se perinteinen Etelä-Amerikka. Tuli mieleen. Laitetaan Kolumbia ainakin tuonne. No eihän se ollut kuin Mongolia taas. Joo, Mongolia olisi voinut viitata, no, tai mikä oli siinä se kupoli siinä, ehkä jos joku olisi tajunnut, mutta... Mongolia se on vähän omalaista tyyliä, sen minä tiedän kyllä. Mutta on tuolla niin kaukana, että... Ai. Nyt on hienon näköinen paikka taas. Onko jopa Euroopassa tämä? Tosi pitkät tuolla junaraiteet. Tai niinku monta noita raiteita. Täällä on taas tämmöstä niinku hirmu vuoristoa. Onko tuo joku patsas? Minusta se ei oo patsas. Jotenkin Eurooppaa taas huutis. Onpa kyllä hieno linna tuolla. Tai enpä tiedosta, mutta hyvällä paikallaan tuolla. Voi. Nyt on kyllä pahaa. Tää on täällä kyllä aika vehreitä. Mä tiedän, kun mä veikkaan Keski-Eurooppaa, se ei ole lähelläkään kuin Eurooppaa tuo, mutta... Mennään jonnekin tuonne. No oli se siellä, jes. Menikö maa oikein? Onko tuo Saksan puolella vai? Eikö meni kyllä maa oikein. Itävalta, just meni vaan päinvastaiseen suuntaan tuo.
Mutta se oli tosi hyvää. Niin tuo Euroopan arkkitehtuuri on aika helppo tunnistaa kyllä. Joo. Nyt taas tästä helppo tunnistamaan varmaan Britanniata siellä päin. Mä talot ja näitten sijoittelu aina niinku, tämä viittaa aina Britannian päin. Liikenne. Tuolla aijaa, just autot väärään suuntaan niinku näette, tuolla tulee, joo. Ja täällä on merikin, niin... Tämähän on Britannia tai joku... Irlanti tai semmonen tässä lähimaa. Joo. Ne kaupunkikin on aika ison kokoinen, niin olisiko tämä... Oltaisiko tuolla Manchesterissa? Täällä ihan, tai Liverpoolin tässä reunalla tuolla. Just päinvastainen suunta. Oltiin Newcastlessa. Mutta ihan eeppiset pistot oli kyllä helppo. Aina Britannia on kyllä niin helppo tunnistaa. Se on niin aina erityinen maa. Se on helppo niin lokeroida aina siihen Britanniaan just. No nyt taas ei ole helppo mitään sanoa tästä. Muuta että korkeita taloja on. Miten on niin oudon näköisiä nuo talot? Jaa. No kuitenkin... Meri taas kaikkea vuoristoon saarta. Vähän kyllä nyt hämää nuo rakennukset. Täällä kuitenkaan ei ole mikään valtavaa kaupunkeista tässä välttämättä. Paitsi tuolla voi olla kyllä kauempana. Joo, en tiedä yhtään. Tässä on läpäällä iskeä se taivan tänne, vaikka se ei ole siellä. Okei, tuonne keskelle. No aika lähellä, oltiin Kiinassa. Hong Kong! Tosi hyvät pistet, vaikka nyt tuossa heitti. Mun piti laittaa taivaan, mutta mä haluaisin laittaa tämän keskelle, että mä saan hajautettua ottaa vähän riskiä. Ja siinä on lopputulos, 13.4000. Ihan hyvää pistemään tämäkin. Tuo yksi meni ihan pieleen, muuten olisi ollut hyvä mappi. Yhdestä olisi tullut hyvät pisteet, olisi oltu taas niin kuin ennätyksen kimpossa. Joo. Laittakää teidän kommentteja, tuonne kommentteihin teidän paras tulos tästä mapista. Ilman aikarajoitusta tai aikarajoituksen kanssa. Olisi kiva tietää, jos olette pelannut, niin mikä on teidän tulos. Eikä mitään niin kuin 10 000 yritystä, vaan ihan vaikka 10 yritystä. En mä käytä paljon kuin 10 kertaa, niin... Mulla on paras se 500 000. Joo, kiitoksia katsojille ja palataan ensi kerralla, se on... Hei hei!